Mikä ongelma sulla on? Käs moikka! Tässä videossa mä pelastan Stapleja. Joo, siis kymmentaispissuja. Joo, mä en tiedä mitä mä teen. Nyt mä käyn täällä vaatekaapilla. Mä en yhtään täältä taustameteliä. Koska joo, mä tarkistan nyt nopeasti. Elikkäs nyt yksi juttu, mitä me tehdään tässä videossa on siis, että koulutetaan mun heppalaiselle 15, koska siitä saa kuitenkin nimilaadan. Nyt siis katsotaan mitkä noi kisat oli, että jos ne on semmoset mihin mä nyt jaksan mennä. Multimestaruuskisat, no ihan sama. Mennä. No niin, nyt te saatte nähdä, mä käännän tästä nyt. Mennään vähän taaksepäin, mutta saatte nähdä tämän maagisen näyn, kun tää on kivaa. Okei. Aha. No mä haluan tässä kuitenkin tasoittaa saada tän tasolle 15. Mut siis nyt. Mennään tonne. Mä kutsun trailerin tästä nyt tästä läheltä. Mun hevonen on niin hidas, että mä en pärjää noissa mestaruuskisoissa. Mut siis joo. Mennään tänne. Mä kuulen näin niin tosi hitaasti, koska mulla on yleensä hitaasti kuulen, siis tosi hiljaa. Mä oon päässyt niinku tänne, mutta joo, vaikka mä oon sokasin. Mut siis aina pintolinnoitus. Täällä. Maksaa jorukin shillingia, mä en saa käyttää noita starcoineja. Koska mä jääsin ton ja joku video mä teen siitä, joo, mä näytän. Täällä se itse asiassa olikin se ponimismistä. Minkä mä haluan. Siis mä näytän teille. Täällä. Mä haluan tänne. Mut siis. Mä kyllä. Siis. Mä en osaa liikkua nyt se. Tämä maksaa 350 pari viikkoa menee, mutta siis mä haluan tänne, koska tää on ihanan värinen. Ja niin ihanan värinen tännekin. Tääkin on toisaalta ihan sika hieno, mut siis tää on niinku se, minkä mä haluan. Et niinku, kyllä niinku joku nimi, minkä mä haluan, niin siinä on oltava sana cute, koska on tää nyt aika söpö. Koska niin, se nyt oli siellä jossain, mutta siis siinä on oltava sana cute. Joo, kuitenkin juoksi. Mut siis mä näytän miksi mä tulin tänne. Ja. Siis, et oo tosissas. Mut sitten mä pääsin tästä, en tuolta mistään alusta. Et. Hei mun hahmo XP. Wings. Mitä vii? Siis. Täältä mennään tonne etelä-Korean kautta rantautuu. Mut siis täältä. Mä näytän teille paikan, miten te pääsette tonne Sadankorjuuseudulle aiemmin, koska kukaan ei varmaan tiedä. Täältä pääsee sinne ilman tuota traileria, koska se ei ole mulla varmaan edes aktivoitu. Mut siis mä nyt joka tapauksessa teen täällä tehtäviäkin, koska välillä mulla ei ole niin mitään tehtävää tai siis tekemistä, niin teen tehtäviäkin oikein tuolla siis yösijaan. Niin nyt mulla on tuo enemmän tehtäviä, koska mulla on niitä huomiseen osoitettavia. Ilman mitään trailereita mä näytän, että miten, koska tänne pitää päästä ensi kertaa. Elikkäs kun loukkaat ihan niinku tänne. Ihan tänne asti. Mä oon ihan just siellä. Mistä mennään. Minkä mä haluan näyttää teille siis, että miten tonne pääsee. Mut siis, koska harvoin varmaan tiestää ne. Mut siis joo. Tästä tulee nää musiikit, mutta siis tässä on tää rikkinäinen silta, mistä ei pääse. No mutta hätä ei ole tämän näköinen, koska tai vissiin korjata, mä en oo hirveen isolla tasolla, enkä mä oon tehnyt tarpeeksi tehtyä, koska mä oon laiska. Mut siis täältä. Siis et oo tosissas, onks mä nyt niinku ihan jumissa siis. Jos meitä on loukkaantunut vaarallisesti, niin sitten et oo tosissas, et mä menen takas kotitallille. Mut siis joo, nyt mä selvisin täältä. Mut siis tästä kiviltä hyppäätte, niin tänne. Sitten täältä, tässä ei oo mitään, nyt pitäis uida, niin tois jotain vähän niinku turhaa. Tuolta puolelta. Eikä niitä mennä, niin on päästy tänne.
täältä pääsee nyt. Mä oon jo täällä toisella puolella. Se flashtaaks meillä varmaan saa kyllä. Joha. Nyt seurataan tätä. Grammatisesti. Onpas tää hidas. Heppa on hidas. Mä pääsikö tosta. No, toisaalta tää oli hyvä. Että mä pääsin tälleen myös tänne. Tai tälleen. Koska nyt mulla on 5 minuuttia aikaa, niin nyt mä pääsen tänne tälleen. Sitten mä oikein teleporttaan tänne, mut siis... Noin. Nyt mä pääsen tänne suoraan ilmoittautumaan, eikä mulla ole mitään ongelmaa. Pussilaakson mestaruustyöt on tarkoitus... Kyllä, kyllä. No tietysti näkyy sorjushäirit ihan sikana. Oi täällä sataa. Onks mä oikeesti eka? Intu olen eka. Ihan varmasti viikkoa, mut kun te tulette eteen, niin mä näen. Tää. Sitten kiva. On ihan viikkoa. Tiivis menee tuolla niinku. Todella luodaan kilpailuryhmiä. Mä en osaa sanoa, että kilpailuryhmiä. Kilpailuryhmiä. Niin. Mä oon kerronut näissä. Ehkä. Joo, kerron. Koska ne on tutut. Kun mä muistan tän. Mutta seriös. Ihan sikana. Ei 15 sekuntia. Ei et oo tosissas nyt sit mä. Sä heittää. Niin pois. Sitä kisasta. Mä lennän niin. Ulos tästä. Mä muistan. Mä oon ennenkin. Mä viimekin. Lensin tästä ulos tästä kisasta. Et oo tosissas. Yksin sekkaa. Okei, ei oo paha. Mut silti aika paha. Ja mä nyt tiedän. Yhtään kuinka paha. Sitten tänne tuolta tonne. Ei. Hei hetkonen, mitä? Ihmettä. Siis katoin nois vika. Tai siis en välttämättä ole vika, ei kukaan tiedä. Mä oon vika. Toivottavasti te kuulette mitään edes musta, mutta ei tästä voi ottaa uikureita. Mä en tuu ehtiin sinne. Mulla on ensin aamu niin hidas hevonen.
ja B. Mä oon niin surkea tässä kisassa. No mutta mä en tiedä pääseekö mä en oo saanut näistä kisoista. Mä oon saanut näistä harvoin sitten mitään palkintoa tämmöisistä, mitä mä oon ollut kauemmana kuin mä en oo mun mielestä muista, kun mulla on Dynamestaruskyvystä edes saanut palkintoa. En oo varma. Ehkä. Siis mä vaan vedän täällä oikoreittejä, kun tyypit. Sademestari. Okei. Kato, en ollut vikaa. Siis toi tyyppi ihan oikeesti, että oot tosissaan. 1 voitto missä on sun jollekin urheilukseen. Okei. Noin kannattaa tehdä. Sitten tehdään ehkä vika. En tiedä. Olisiko tää vika? Ottaako tää vika? Eikö halua, että loppuu ikinä tää video, mutta siis haluan johonkin tämmösiin. Tämä on avattu ja mennään varastoon ja sitten tehdään vaan niin outo varustus kuin vaan. Tästä mä inhoan. Mä en yhtään tykkää tästä paidasta. Tää onkin outo vähintään. Sitten ei sopii tollaan tähän. Noin sopii liikaa. Hyvä. Sitten laitan tämmönen, mistä sun tuli odota edelleen? No joo. Sitten tää koskee mun inhokki-asia siis. Tää on outo, tää on niin outo. En tiedä onks tää nyt ihan. Näinpä sopii. No mut jos mä vaan pidän nää, niin tää näyttää oudolta. Vähintäänkin oudolta. Silloin on tommonen. Sitten on niin sekasorto. Tää sopii niin vähän. Laittelen tarvikkeet, sit tää näyttää niin kauhealta. Laitan, mä oon ansainnut ensimmäisen tämmösen jutun. Sitten laitetaan häntäkoristeeksi toi ja kun tää on kauhea. Sitten laitetaan, no nää aloittelen tarvikkeet, no se ei mitään varmaan, että se on nopeutta, kun noista ei saa niinku mitään. Joten nyt mä oon oikeesti ihan mega hidas. Sitten nää tähän perään. Sitten lemmikit. Tää ilmavalo sopii tähän. Niin. Sitten laitetaan varuste. Täällä ei mitään. Näin. Mä tiedän, onks tää mikään sekasorto. Mutta nyt itse asiassa tää ei ollut siellä pikajuttu, mitä mä teen tässä videossa. Mulla oli 2000. Tää on niin hidas. Tossa on traileri. Kuuslauksen ilmoitustaulu, ketä kiinnostaa, ei ainakaan mua. Mä en ikinä tein näitä tallitöitä. Etin traileri. Se oli tossa, niin mä en nähnyt sitä mukaan. Ei minulla ole silmiä päässä. Mutta mä näkisin kyllä mitään. Kyllä mä en näe niinku mihin meen. Tää on ihan täys sekasortoi. No niin. Mennään tonne itse asiassa. Kyllä haluan. Todella haluan.
makaan täällä. Ihan vaan tiedoksi. Mikä tuo kettu toi niin hauska? Kus sä oot? Et varmaan millään älyttömän suurella. Linna Orange Cat. Kutsun ystävän. Kutsun kerhoon. Tosi. Mä niinköhän tosi juoka tämmönen. Bla. Täytyy sit mennä. Nyt on niin paljon rahaa, tai siis ei nyt edes ole paljon, mutta tällä sekastorilla niin voin kyllä ostaa herkkuja. Mulla on niin varmaan talli. Aha. Ja nyt mä ostan ruokaa mun hepalle niin kuin ihan sikana. Ei kun ajatella vain tämmöstä. Toi maksaa 500. Ostaa. Sitten saaks toi jollain syödä makkaraa? Siellä on ehdotonta eleganssia. Mies täällä saa hiustyylin muutosta ja semmoista. Nyt jos se maksaa joku 50. Komboa ja mennään mukaan. Tämmönen läskans hieno. Mä näen tätä, mutta siis mä on hyvin hieno, koska mä en hirveästi oo koskaan käynyt tästä mun tukasta, mutta kun ei löydy muuta kuin mä vaikka teemme hahmoa, mutta on ihan hyvä. Mä en halua tän näyttävän muuta sitten yhtään ottanut. Hyvin harmaa tukka. Ei se ole harmaa tukka, mutta tää on aika hieno toisaalta. Tää on hieno tää. Tää on valkoinen. Mut siis tää on hieno. Tää on oikeesti semmonen, minkä mä haluan. Ei 8 tonnia. Ei. Pystyks mä? Varustan nyt. Oli pakko. Tää on niin hieno, tää on niin hieno. Se kiva, mä haluan niinku näitä omat takaisin uloskäynti. Sitten otetaan, tää on pakko ottaa pois, koska mä en näe mun meikkiä. Meikki taiteilija. Mä en tiedä miksi tää ottaa alaripsat tai noin alalla. En mä tiedä, ei nää on hirveän hienoja. Tää on aika hieno. Ostan satasella. Varustan nyt. Sitten täältä. Se maksaa. Muutoksen hinta veloitetaan vasta, kun olet tyytyväinen tekemisiin muutoksiin. Valitse ulkonäkö, joka kuvaistaa sisäistä minä. Siis, no miten? Jos mä en halua näyttää
itseltäni. Mistä ohuinen näin ohut? Siis paksu. Mä oon tämmönen. Se on hauska. Kyllä tää on posun. Näin tummai. Kyllä tää on hieno. Mulla taisi viimeksi olla ehkä nää kasvot. Tästä tyyliin, en mä tiedä, ehkä nää, no oikein ei näitä. Ehkä tää kyllä tää on paras. Hylmämunan hinta 31 €. Ja kyllä nää vihreät on parhaat. Voisin tyyliin silmän vieret kyllä nää on parhaat. Kyllä vaaleet kulmakarvat. Ei nyt ihan väreitä. Ei noin vaaleita. Tää on ihan hyvä. Perun nyt. Kyllä haluan perua. Ei nyt ole mitään. Ole oma ainutkertainen itsesi. No, mistä näkyy huoneesta tuossa äsken? Voi uuden kampoi meikkiteitä ja ylöspäin. Tää niin hieno. Siis. Koska mun vaatteet ei ole hienot. Mun vaatteet eivät ole hienot. Mun vaatteet on aivan kauheat. Mut sitten mennään shoppailemaan vaatteita. Yllätys, mutta katsotaan, olisiko täällä jotain hienoa vielä täällä, koska mä oon sitten reppuun ja laitetaan nopeana. Sitten vaan, mitä me voidaan tehdä. No niin, nyt mä koulutan tämän vapaa-ajalla ja näytän teille ja korotan tätä tasoa, joten joo.
Mä en ehdi tässä videossa enää niinku luomaan tätä peliä, mä en tiedä mitä mä teen. Niin ne saatiin siltäkin sitten valmiiksi ja just tuli juotui. Mut siis joo, mä mikä siltä? Mene. Hevonen, mene. No niin, Raimo, mites? Eli nämättä nyt olemme valmiita. Palaan kotiin Jarvaheimiin niin pian kuin pääsen. Täällä pitää vain ensiksi siivota. Ole käymään luonnon joskus Jarvaheimiin, kun ratsastat ohi. Jarvitissa on todella kaunis päivä joskus minulta. Asun kaupungintalon vieressä, missä myös kunnioitetulla pormestarillamme Evellä on oma asuntonsa. Odotahan hetki. Kyllä, nyt kun mä pääsen tänne sillalle. Mulla on tosi vähän. 402 vai 25. Mä toivon, että tää riittää, koska tästä saa 560, joten harkitse ylimääräistä hänen. Tää riitti. Nyt on taso 15 ihan just. Okei, no niin, nyt sitten. Otetaan, mä tulin tähän, koska tossa on toi nimilaatto. Okei, nyt mä pysyn ihan hiljaa. Suurimman kokemustason saavuttaneiden hevosten pilttuut merkitään tallissa kultaisella nimilaatalla. Laatta ei vaikuta hevosen ominaisuuksiin millään tavalla. Se on vain kunniapalkinto siitä, että ratsu on kehittynyt huippuunsa. Kultaisen nimilaatan voi poistaa käytöstä asetuksessa valikossa. Tässä on tämmönenkin. Tää on niin hieno. Ja korkein taso. Tää ei voi enää nostaa tää taso tästä. Mä en kestä ihan niin korkeimman tason tällä hetkellä jo. Korkein taso. Ja korkein taso tässä on mun mielestä 25. Ei kun... Mä oon katsoo ton... Ei. No nyt saisi se siitä. Eli... Joo, nyt on korkein taso tällä hepalla, joten... Saatiin se tällä videolla tehtyä se. Taso 15, joten heippa, nähdään ensi videossa.